Mä oon Miika Vintturi ja opiskelen mukalla nyt ensimmäistä vuotta maisterissa. Mun pääsoitin on piano, erityisesti nyt klassinen piano ja kosketinsoittimet. Mukalla opiskelussa mahtavaa on opintojen monipuolisuus. Saa todella paljon inspiraatiota erilaisiin asioihin ja ihan erityisesti se yhteisö, opiskelijat ja opettajat. Mukalla on semmoinen tosi monialainen, monitaitoinen porukka, avoin, hyväksyvä ilmapiiri, jossa on tosi hyvä toteuttaa kaikki omia visioitaan ja perustaa vaikka bändejä. Mukan opinnoista musta ihan parhaimpia on ollut musiikkiliikunta, joka on semmoista kaikenlaista niin kuin liikunnallista musiikkipedagogiikkaa. Ehkä erityisesti lasten kanssa, mitä voi toteuttaa. Moi, mä oon Justiina. Hei ja hei, tää Sofia. Ja me ollaan nyt täällä ainedidaktiikan kurssilla. Och ämnesdidaktik betyder att man lär sig att lära. Ja tänä vuonna me keskitytään erityisesti alakoulussa opettamiseen. Om några månader ska vi faktiskt stå framför en klass och lära. Mun mielestä kaikki lauluopinnot mukalla on ollut mahtavia. No täytyy sanoa mukaan Tavastian bändimatine ja Never Forget. Ja sen lisäksi sitten vielä ehkä se yksi taiteiden välisen akateemisen keskustelun kerta, kun me käytiin Teakissa ja tehtiin teakkilaisten kanssa vähän kaikkia näytelmiä ja improa. Se oli mahtavaa. Voida. Okei. Okay. Muka on ennen kaikkea siis aineopettajan koulutus, eli täällä opiskellaan paljon pedagogiikkaa, tutkimusta, mutta sitten sen lisäksi on mahdollista ottaa kursseja myös muista aineryhmistä ja spesiaalisoutua johonkin ihan omaan juttuun, jos semmoista haluaa. Täytyy vähän priorisoida ja toisia kursseja pitää sitten ottaa vähän rennommin. Ja nyt tässä opintojen loppuvaiheessa mä oon tekemässä klassisen piano A-kurssia ensi syksynä. Siinä on tietysti auttanut tässä prosessissa paljon, että pääs käymään tuolla vaihto-opinnoissa kanssa soittamassa pianoa välissä. Innolla ja jännityksellä odotan, että minkälainen loppuhuipennus saadaan tähän opintoihin.